Terve. Tänään kuvataan semmonen video, että Kratsiin olisi vaihtaa suutin kärjet. Mehän tehtiin tuohon Kirovetsiin suutinkärkijumppa ja siihen tuli semmoset Ursuksen 5-reikäiset suuttimet. Ei vaan käreet. Käreet. Tosissani. Tähän olisi tarkoitus laittaa samanlaiset. Ja tässä on semmoista ollut, että tämä vähän sinistä meinaa tupsutella ja sitten ei oikein kuormituksessa puhalla oikein mitään. Niin jos siinä saisi vähän semmoista mustaa sauhua. niin tosissaan. Jos siinä saisi vähän semmoista ärmäkkyyttä, niin Kirovetsiin tuli vähän semmoista erilaista meininkiä siihen, niin ruvetaanpa kahtelemaan semmoista. Katsotaan minkälaiset öyhyt se päästää. Käynnistyksessä tosiaan ei ole ongelmia, mutta sitten se on kyllä lähtenyt heti. No eipä se nyt puhalla sinistä kuvatta. Eipä se näy sinistä taivasta vasta. Ajaanpa tuonne tallin eteen. Ajahan sinne, niin mennään kahtelemaan. Katsotaanko sitä vähän tuonne pelin alle alustavasti. No niin, siinähän se on se moottori meille Ja suutimet sijaehtee täällä venttiilikonneiston sisässä. Eli nämä pitää pyöritellä auki ja tuosta annetaan tämmönen suutinputkit tuonne. Tuosta männävät. No aukastaan näitä niin Näitä ei nimittäin koskaan aukastu, niin nyt jännittää kaikki. Laittaako nuo kylkipellit samalla auki, niin saa vähän tilloa. Ote. Nämä on kuitenkin aika hankalat irrottaa. Mulla on melko työllä, mutta nyt kestää, että kun meillä on iso remontti tulossa. Kyllä hankalat. No, heti kun kehuin, niin eipä lähteehän se. Sitä kun ei vaan osaa. Ei osaa äkkinäinen. Nämähän on tämmöiselle pikamottarilla, niin katsottava. Ei ole ikinä käytetty niitä auki. Pelottaa kahtoo tänne. Vähän. Mutta onneksi me ollaan sen verran hurja luontoisia, että me uskallettiin tehdä tätä. Kuka tässä hurja? Me. Se on joku hurja. Katsotaan kun tavallaan ei lähe. Lämpärit se lähde. Lähti se kyllä itse sitten mäkkiin. Onpa siistin näköinen kone. On kyllä puhas. Uusi. On yllättävän siistin näköistä on täällä. Tässä varmaan palloputki irrottaa ihan ensiksi. Niin, se pitää laittaa palloputki ensin pois tuosta, ja tuosta. Tuosta ja sitten se lähtee tuo suuti tuommoisella mutterilla ja tuolla on ruiskutusputki. Ja siinä on tämmönen mukava putki tässä mukana sitten.
Mukava putki tässä mukana sitten. Niin joo. Otatte ne irti, katsotaan kohta miltä ne näyttävät sitten ne porukalla. Kaatokkaapa. Meillä on tämmönen ihan oikea työkalu kuule tähän ulosvetoon. Se lähtee kyllä sillä kertaa. Noin se lähtee. Nytpä irrotellaan nuo suuttimet pöydälle. Siinäpä ne ois. Vähän on tommoista karsta ja se on öljy niinku. Se on tuossa öljytilassa, niin se valuu tuonne. Mutta ei mitään dramatikallia. Katsotaanpa noita avautumispaineita seuraavaksi huiksi. Niin, katsotaanpas nyt miltä se näytä sitten. No, avautumispaine on likimaan oikein, mutta ei ole oikein tuo sumu nyt hyvä. Ei ole sumua oikein näkyvissä. Polkaisepa kovasti. No sittenkin on tommonen pehmeä. Ei ole. Nyt olisi toinen menöllä. No, siellä voisi melkein olla jo. Avautumispaine on pikkusen pieni. Pitikö sulla 175? 165. 106. Vähän on semmonen löysähkö tuo sumu. Vähän parempi. Kolmas. Vielä pienempi on paine siinä. Vähän on tommonen pehmyt jokkainen. Neljäs. Se on huono. Ei nyt oikein vakku. Onko vielä yksi reikä tukossa? Vähän tullut huonosti yhdestä. No, kokeillaanpa laitella siihen uutta kärkilöitä. Se on nyt tuossa ja nyt kokeillaan, että sattuko. No niin, siihen saatiin ensimmäinen suutinkärki suurin piirtein laitettua ja nyt säillä avautumispainetta kohdallensa. Katsotaanpa miltä se näytä sitten. Aika hyvältä ja katsotaanpa tuota sumukuviota. Se on tommonen tiraakka nyt eikä sille vaan lärähän ne nesteet pois sieltä. No, katsotaanpa sitten mitenkin se sattuu tähän lirpetille tuo. No se sattuu tuolla lailla. Ja tuossa on tuohon jo kokeiltiin sitä äsken. Sattuu siinä kyllä aika lailla justiinsa. Se on aika lailla kohdalla. Se on kolmas sumu sattuu tuohon ja tuonne mennään 2 sitten. Elikkä tämä on periaatteessa aika lailla valmis. Ja tuossa näkyy tuo viiva, mihinkä se osoittaa. Ja nyt katsotaan muihin suuttimiin mallia tuosta. Ja unohtapa sanoa tuosta avautumispaineesta sen verran, että ohjekirjan mukaan se on 165 baaria plus 5. Elikkä se on 170 äkkisestä, niin eiköhän se on aika lailla täydellinen. Sehän tuntuisi, että se voisi olla siinä. Se on hyvä. Ja sitten seuraavia. Elikkä eka aukaistaan tuosta tuo
säätö, että se suutinkärki ole siellä pännärissä. Noin. Ja sitten käännetään se toisinpäin ja otetaan kärenmutteri auki. Ei käännetä vielä, kun ensin otetaan tämä mutteri auki. Okei, otetaan se mutteri ensin auki. Special avaimella. Tuosta. Jaha, pysyköhän se siinä? Kokeilla. No eipä se ollut kiuas. No. Noin. Nyt käännettä. Noin. Ja tässä sitten näkyy nuo tapit, niin nuo pitää ottaa pois ja ne otetaan tämmöisellä hohdin vasaratekniikalla. Eli tuosta hohtimilla kiinni tarkkaavaisesti. Sitten puristetaan ihan elukkana ja tuohon naputellaan vasaralla niin ulospäin. Katsotaanpa pystyykö sen hoitamaan yksin. Ei lähtenyt. Ei. Ei lähtenyt. Kirjassa! Otetaan vaan porukassa! Tuonne tullut tommonen neula. Sitten sinne tullut tommonen jous ja korkki siihen. No niin, katsotaanpa tuota säätöhommaa. Nythän se auki ja jo nollassa. Eli tuota kiristetään niin kauan, että se rupeaa ottamaan joussa ja sen jälkeen katsotaan mittarsounia. Vielä vähän lisää. Ruppaisiko se siinä olemaan? Kyllä se siinä rupeaa olemaan. Ja sitten vaan lukkomutteri siihen kiinni. Sitten tuo säätöhässäkkä sinetöjien tuolla päätykorkilla. Siinä väliin tulee tommonen kuparirikka ja sitten se kiristetään siihen ja. Tässä suuttimessa tuo korkki aukesi käytännössä ihan niinku olisi varmaan sormilla saanut auki. Se oli riittäen löysällä ja se ei ole hyvä juttu, kun se on päässyt vuotamaan todennäköisesti. Ja se on huono juttu, kun se pääsee sitten polttoainetta vuotamaan sieltä välistä tuonne öljytillä. Laitetaan se tällä kertaa kiinni. Siinäpä olisi 6 suutin menossa ja täällä on jo tehty nämä. Vielä 2 jäljellä. Tuo jälkeen. Nyt olisi kaikki sijaijeltynä ja nyt laitetaan pohjarikaat paikalle. Vaseliini kikalla, niin ne pysyy. Ja tuossa on kratsi alkuperäis rikkoja tuolta meidän huoltosarjasta. Nytpä meillä olisi kaikki rojuut sillä paikalla, niin pääsis kohta kokeilemaan, että lähteekö se edes käyntiin. Sitä ei vielä tiedä tässä vaiheessa. Ja sitten, että miten se pyörii, jos se sattuisi vaikka lähtemään. Ja muuttuko se savutus mihinkään. Ja
Niin edelleen. Kerralla nämä työkalut tästä pois ja katsotaan sitten, että tirahtaa. Meillä otetaan vielä noita venttiilikoppia siihen kiinni, ennen kuin nähdään, että onko sillä polttoainevuotoja tuonne öljytillaan sitten. No niin, nyt olisi tottua hetki. Tähän kuulostaa käyvän ihan hyvin. Katsotaan vähän ärjestä. Ei voi savuväristä sanoa nyt mitään, kun on pimmeitä, mutta ainakin se haisee ihan semmoselle terveelle. Jaa, se tosiaan kuvasi vielä tuossa, niin. Joo. Mutta kello on nyt niin paljon, että meidän on pakko lähteä kauppaan. Niin pitää nuo venttiilikopat viskata tuohon päälle ja katsotaan joku toinen päivä sitten vähän vetojatelle, että pellookko se yhtä. Näin me tehdään, niin jatketaan seuraavalla kertaa. Terve.